olin kuin vuoristokorilla bananin kanssa pusikossa. Mitä tämä tarkoittaa? Haluatko sinä olla osa sitä? Haluatko sinä yhtyä kiveen ja nousta taivaalle? Haluatko tänään ja nyt? Joo, sehän on maanantai. Maanantai on hiipinyt jälleen Iisalmeen. Lähtepä tässä taas kylän pinnassa käymään. Mitäs tässä on päivän ohjelmata? Nyt käyvä ekaa tuolla kylällä. Sitten kotti. Sitten minä lähden seuraavaksi sitten siitä jumpalle. Ja näin. Siinäpä ainakin ne kaksi tärkeimmät. Tuota. Huomenna on sitten se yhden talon kahtominen. Tänään tuli viesti, että se leviää, se yksi talo se leviää sitten tällä viikolla, mutta siinä on semmonen homma, että jos huomenna me ollaan ensimmäiset kahtet, niin jos se on huomenna niin kuin päätty, ottaako sen mitä mennään kahtomaan, niin se luultavasti, niin me silloin otettaisiin se heti sitten, niin silloin ei tarvitsisi arpaa heti niin kuin varattua taloon sinne vuodenvaihteessa. Sillä olisi niinku varma nakki. Kahtokkeepa sitä. Kaksi arabian astiata möin. Minä itsekin arvioin kahden astian hinnan alakanttia pahasti. Kahdella astialla se on 120 suoraan, niin semmoiselta, joka kerree arabian astiata. Niitä muita minä myyn vielä kirpputorilla, koska niitä se ei halunnut, kun se halusi kaksi arvokkainta vuoa. Niin ja kirpputorilla. No kirpputorilla etäinen olisi ollut kuin 10 sisässä. 10 € sisässä ja jätänpä sen sisään nyt ja tasen kertyä siellä ja mutta tuo on hyvä. Mutta tuo on hyvä kauppa kyllä. Joo. Olin tuossa taas vähän romanttinen ja emänelle kävi vähän timantteja hakemassa timanttisilta. Pientä lahjaa niin. Pientä lahjaa. Pitää sitä pientä lahjaa olla, kun rupeaa romanttiseksi. Mielenkiintoinen tilanne oli tuossa, huomasin sivusilmillä, kun olin tuossa huoltoasemalla, niin siinä oli ollut ukolta tippu niinku rahapussi. Ja se tuli hakemaan sitä, ja sitten sieltä toi jostain pöydästä, niin joku oli soittanut sille numerotiedustelusta kahta, mutta kenen bussi se oli, ja soittanut, niin että löytänyt, ja niin. Ja tuli sitten se ukkosen luo ja sanoi, että tässä tämä sun bussi, että hän nosti sen lattialla, niin se levähti vähän, että kortit on vähän levähtänyt ja noin, niin se antoi sitten sillä sen niin kuin takaisin, että ne kortit on sillä sen bussin välissä, että ne ei ollut sillä lokerossa, kun se on levinnyt, niin se rupesi räähemmä se ukko sille löytäjälle. Ja minkäs rupesi, että miksi vitussa nämä kortit on näin ja minkä takia nämä on näin, nämä on ennen näin ollut, niin aika kyrpä ukko vittu. Toinen on niinku löytänyt sen bussin numerotiedostelun tai ehdinyt numeron, kenen se on ja soittaa sille, että hyvä, että tullut tieltä on sun bussi löytynyt, niin tämä rupee vittuilemaan, saatana. En ymmärrä. Ei niinku minkäänlaista kiitollisuutta antanut sille, kun vittu luo ja lähti sitten sen bussinsa kanssa siitä. Ja näkyyhän tuota välistä paistavan rahokin 50 seteilätä, niin kyllä minä, jos minun pusin joku löytäisi siellä rahho, niin antaisin sille löytelle sitä joku parikymppiä. Riippuu paljonko se pusissa olisi rahho, mutta kuitenkin jotta. Voitte ruvettaa vittuilemaan, että no minkäs takia tällä vittu. Joo, lähettäpä sitten jumpalle. Kello on 14.08. Ilman lämpötila on 6 astetta. Oi!
Silloin tällöinhän minä nyt on, niin olen tehnyt niinku sitä semmoista iltarupaattelua kanssa raakana parvikkeella ja semmosia videoita tulee tekemään jatkossakin, että ei siinä mitään. Ja katsotaanpas kauppakassi. Iso äidin jaelija kastike. Kaks. Tumma makaroni. Täysjyväispakettia. Punainen pötykkä. Kaksi kertoa. Kilon paketti. Naapasikaa jaelihaa. Ja toinen kilon paketti. Nautasikaa jauhelihaa. Nuo minä sitten jaattelen pakastimme. Noin on jaatanut nyt 4 pussia pakastimme. Tuo on minusta ihan hyvä tarjous, kilon paketti, niin se on alle 4 €. Monessa kaupassa kun maksaa 400 gramman paketti jo 300, 350, 360, niin ihan hyvä.